Moi vaan kaikille, meikäläinen on Master Jaa. Me pelataan yksin Mindplexissa Hunger Games vähän. Ja tota noin, mulla on toi... Mä katsoin äsken se achievementti, tulin suoritetuksi, eli siinä vaan menee vähän aikaa, että se näkyy suoritettuna. Ja nyt mulla on enää kaksi jäljellä. Toinen on semmonen, että mun pitää vielä 7 supplydropissa olla ensimmäinen avaaja. Ja toinen on sitten toi... Siihen tarvitsee Necromancer-kitin, eli nyt säästetään Necromanceriin gemejä ja koitetaan olla ensimmäisiä supplydropeilla. Ei siihen kauan pitäisi mennä, että me saadaan se hevoskitti. Ja vaikein achievementti nyt on tehty. Ja sitten vaan chestejä auki. Nice. Ei ollutkaan nice. Oli melkein nice. No saatiin kengät. Kyllä miekka löytyy myöhemminkin. Jos taas tosta. No ja sitten vaan tästä mennään ylitse. Näin. Helppoa ja kiva. Ei, tuolla on chesti. Anna mulle miekka. Nice. Nautin tästä kovin suuresti. Nää. Tuleeko se yksi vielä mun perässä? Ei. Okei, hyvä. Mennään sinne torille, mikä täällä kaupungissa on. Siellähän on paljon testejä yleensä. Se on ihan tossa ja siellä on myös noita kakkuja. Tai ainakin... Joo, on täällä useampikin kakku. Oho. En muuten tajunnut, että toi tekee tuolla. Eläs tulee lähelle. Tai muuten joudun vetämään sinua turpaan. Nyt haluan vain luuttaa vielä. Vaikka toi testi oli tosi hyvä, koska sieltä löytyi noita... Miksei nyt tässä olisi tosi huonot testit? Tässä oli vain yksi testi, mutta sielläkin oli hyvä kama. Ja oli täällä kaksi. Ja nytten... Miksi sinä tulet nyrkillä minua hakkaamaan? Kiitos kypärästä. Minne se kypärä katsoi? Ah, se disconnectas. Okei. Okei. Ei sitten. Tuo voisi kyllä tehdä silleen, että jos disconnectaa, niin siitä menettää ne kamat. Ärsyttävää tuommoinen. Missä on... Ihan kun mä olisin nähnyt jonkun tyypin äsken tässä näin. Kai mä näin vaan harhoja. No joo, sieltä saatiin yhtä hyvä kypärä, niin eipä toi nyt haitannutkaan. Vähän vielä voisin säästää tuota ruokaa. Käydään täällä... Vai pitäisikö käydä tuolla laivassa tsekkaa? Mä en oo ikinä käynyt tuolla laivassa. Siellä saattaa olla jotain hyvää kamaa. Tai siis saattaa olla paljon testejä. Sehän on ihan satunnaista, että missä näissä on hyvä kama. Toi oli hyvät, koska... Noi... Ketjuhousut ovat ainoat paremmat... Noi chain-jutut, mitkä on paremmat kuin kulta. Siis nuo housut. Kaikki muut chain ja kulta on samaa, paitsi housut. Nyt chestejä, siinä yksi. Keppejä, hyvä. Ja ruokaa. Hyödyllistä. Mä haluaisin kyllä ton kivimiekan. No, tuli kuin tilauksesta. Tällainen, ei. Siellä ei ollut mitään. Entä täällä? Ei näy myöskään mitään. Tää on aika iso tää laiva. Mä en edes tiedä, että jaksais mä tutkia tätä kokonaan. Mulla on kumminkin nyt jo sen verran hyvät kamat, että mä en edes tarttis välttämättä mitään parempaa. No joo, eiköhän tässä ole ihan hyvät kamat. Lähetään pois. Nyt mä sain tuota ton... Tuommoisen niin voin syödäkin. Mitä täältä pääs pois tästä? Vaikeeks tehty? Jop, pop. Pro parkour. Sitten pitäis ehkä niinku löytää... Tuolla pomppii joku. Näin sen. Silloin kulta chestplate, ei vissiin muuta armoria. Kengistä en tiedä, mutta kypärää sillä ei ainakaan näkynyt. Sillä on myös kultahousut. Onko sillä kenkiä? Sillä ei oo kenkiä, okei. Älä näe minua. Näkiköhän se mut? Se saattoi nähdä mut. Tai sitten ei. Ok, kyllä se näki mut, koska se otti fall damagekin ja se juoksee silti. Vai? Ei näköjään nähnykkään. Se vähän käyttäytyi silleen, kun se olisi nähnyt mut, mutta ei sitten. Sieltä saatiin tappo. Sitten lähdetään supplydropille päin. Niin saadaan siitä yksi lisää aukaisu. Ehkä. Riippuu vähän, että minne se tulee. Miinus 90 on siis tuonne päin ja 200... Joo, se on tuossa. Näin sen. Minä näen sen. Sitten mennään vaan sinne taloon siftaamaan piiloon ja kompassi käte. Täällä ei edes oo ollut ketään vielä. Tälleen näin. Sitten odotellaan, että se tulee se supplydroppi, sit kun se on ihan tulossa, niin käytetään kompassi. Ja toivotaan, että joku tulee luuttaa sitä tai sitten, että kaikki on tosi kaukana. Päätin mä kyllä haluan sitä, no niin, pitää vähän katsoa. Mä haluaisin olla ensimmäinen, ketä sitä aukaisee, mutta jos sieltä tulee joku, niin sitten mä annan kyllä sen aukasta sen, että mä saan sen tapon siitä. Kuuliko mä askeleita? En. Enkä näe nimitäkeäkään.
No niin, nyt se on tulossa. Onko 15 blokkia? Täällä on joita. Joko pihalla taistelu. Nice. Tosi nice. Ei edes vielä tiedä, että mä oon täällä. Ne ihmettelee, kun se on tyhjä se. Oho. Mitäköhän tässä kävi äsken tässä pihalla? Mä en tiedä, mutta täällä on joku tyyppi. Mutta pelaa vaan, mulla on sen verran parempaa kamaa, että... mutta... No joo. Rip... kaksi timanttia! Mä haluan ne... Ei, en heitä keppeäni, koska... No niin, nyt on... Sitten lähdetään spawnille päin, sinnehän pääsee ihan tästä. Me saadaan tehtyä timanttimiekkaisiin, meillä on niin hullut kamat, että tää on kyllä helppo. Helppo ja kivaa. Koska timanttihousutkin. Tää menee tosi makoisesti. Sitten missä on lähin pelaaja, katsotaan 99 blokkia, eli pitäisi olla helppo ehtiä tekemään. Noin ja noin. No niin, sit kun löytyisi vielä enchanting table, ei tässä spawnilla olisi. Ei ole. Ja tässä mapissa ei vissi. Ei, onks tää se mappi, missä on se ranta? Tää saa, ei tää mun mielestä. Tää ei oo se mappi, missä on ranta. Joo, ei ole. Vähän aikaa muistelin, niin ei ole. En tiedä, missä täällä on 100% enchanting table. Ehkä me vaan jäädään ottelemaan tähän chestien refillausta. Nyt vaikka täällä olisi tiimi, niin mä todennäköisesti pystyisin tappamaan ne, koska mulla on vaan yksinkertaisesti niin hyvää kamaa. Että muhun on vaikea tehdä damagea. Voi vaan piestä kaikki, ketkä koittaa minulle urputella. Otetaan nyt vielä lumipallotkin tohon hotbariin. Mutta on kaikkein hyödyllistä. Vähän alkaa tottua tähän uuteen hiireenkin. Niin alkaa mennä ihan hyvin. Mutta vähän vielä on varaa olla parempi. Nyt löytyispä jotain. Mutta toi oli jännä, miksei... Kävikö joku sit katto? Mä en nähnyt nimi tääkin yhdessäkään vaiheessa. Niin kävikö joku sit kattoo sitä supplydroppia niinku sen jälkeen? Että oliks siinä mitä vai lähtikö se tyyppi vaan suoraan karkuun? Ruokaa... Ei mulla ei olekaan edes kanastäkkiä. No, tehdään noin. Nice. Mitkä mulla... Muuten toi joo, kypärä jos löytyis ironinen, niin se olisi tosi hyvä. Jännä, että tänne spawnille ei oo tullut vielä jotain, ketään muuta. Tai sitten täällä on joku muu, mutta se vaan kattelee jostain kauempana. Tahtoisin vain löytää sen... Iron kypärän. Ei näköjään tänään. Otan sen kaikki jo kattoo. Juu, ei ole. Mut kohta tulee uusi supplydroppi. Jos me voitais saada tästä yhdestä osasta niinku kaksi siihen achievementtiin, niin se olisi tosi hyvä. No joo, mä sain just uuden trackerin, niin mä nyt voin käyttää 36 blokkia tänne päin, niin täällä pitää olla tyyppi. Onko hän missä? No tuossa. Näitä on kaksi. Näitä on kaksi. Ja se supplydroppi tulee tohon, okei. Äppäp! Menetkö pois? Menetkö pois? No tapellaan sitten. Noin. Helppo ja kivaa. Oliko sillä parempaa? On silloin se iron kypärä. Minkä mä tarttisin. Noin. Sitten nyt mä voin haastaa ne toiset tyypit. Jos ne vaan vielä on täällä. Okei, ne on täällä näin. Missä se sen kaveri on? Sen kaveri taas lähtee jonnekin. Eli mä saan tapettua tämän. Noin. Noin! Nice. Mä en ehdi ottaa tuota, pääseks mä täältä ylös, please päästä, mut... Mä haluun poistaa, jolloin rajat tulee lähelle. Tiimi, rekt, vaikka ne ei edes tapellu yhdessä, ne teki... Mä en millään... Ne rajat meni jo sen supplydropin ylitte, niin en olisi voinut saada sitä. Täällä on meidän seuraava uhri.
Se oli tosi hyvä, että ne erosi. Mä en, niin kuin, täällä on niin huono kamaa, että... Niin, tai no verrattuna. Muuten tää olisi ihan hyvä, mutta niin kuin verrattuna. Huono idea tehdä noin. Okei. Rip. Ja sitten niin kuin vielä yksi ihminen, joka on 45 blokkia tuolla. No niin, siellähän se. Silläkin on sen verran huonoa kamaa, että... Eihän... Oho, sehän... No joo. Pitäisikö mun bovaa sen? No joo. Ei sitten. Tules nyt. Tässä vaiheessa ei oikein tullut No joo, Deathmatch alkaa. Antaa sen selviä vielä tänne saakka. Eihän se nyt. Noilla kamoilla on tosi vaikea voittaa näillä hyvillä kamoilla oleva. Jolla on timanttimiekka. Sen pitäisi saada ihan mad combot muhun, että se puumiekalla voittaisi, mutta miksi mun arvo ei lähtenyt? Nyt loppu arrovit. Aikookohan se kuinka kauan juosta? Onki tappo! Mä tiedän, että se oli ihan pirun lovella. Hei! Kiitoksia kaikille, jotka katsoitte tämän osan. Tää nyt saatiin tosi hyvin tehty. Tää meni tosi hyvin. En tiedä, mitä mä selitän. No hei, kiitti kaikille, ketkä katsoitte. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, niin muistakaa painaa tykkäysnappia ja tilata kanava, jos ette ole vielä sitä tehnyt. Me nähdään joskus tulevaisuudessa, että siihen saakka se olisi. Moi moi. Moi.